Tavaroiden liian suuren määrän ja tuhlaavan käytön lisäksi maapallon terveyttä rasittaa myös muunlainen luonnon ylikulutus. Kasvava liikenne, suuret asunnot, niiden energiankulutus sekä liharuuan suosiminen syövät kaikki paloja pallostamme. Mua itseä kauhistuttaa se tavaran ja krääsän määrä, mitä meillä on ja mitä me saadaan esimerkiksi joka joulu aina lisää lahjaksi. Et tarvitaanko me oikeasti niin kauhea määrä kaikkia leluja ja tavaraa ja krääsää? Niin yksi hyvä keino miettiä sitä ekologisen selkärepun pienentämistä on ainakin se, että ei ostettaisi lahjaksi mitään muuta kuin semmoista, mitä oikeasti todella tarvitaan. Ja sitten jos nyt on semmoinen, että ei oikeastaan toi ei tarvitse yhtään mitään lahjaksi, että sillä on jo kaikkea, niin sitten voi miettiä jotain aineettomien lahjojen ostamista, esimerkiksi lahjakortteja teatteriin tai hierontaan tai mitä keksiikään. Kuitenkin onnea yritetään Suomessakin yhä myös ostaa, vaikka tutkimukset osoittavat, ettei se ole mahdollista. Hyvinvointitutkimus on osoittanut sen, että vauraissa yhteiskunnissa, missä ihmisillä on jo perustarpeet tyydytetty, on katto pään päällä, on se tarvittava auto tai muu liikenneyhteys ja ruokaa pöydässä, niin näissä yhteiskunnissa taloudellisen niin kuin mammonan lisääntyminen talouskasvun kautta niin ei enää lisääkään ihmisten hyvinvointia keskimäärin. Eli herää se kysymys, että mistä se hyvinvointi oikein vauraissa yhteiskunnissa sitten riippuu. No siinä vaiheessa, kun ne lahjat on saatu, niin tietenkin se on ollut hienoa, mitä enemmän lahjoja saa. Kyllä kaikki lahjat on melkein ollut semmosia, että niillä se 5 minuuttia jaksaa leikkiä. Mutta sitten kun ne jää johonkin, niin sitten pois silmistä, pois mielestä. Ei niitä enää ajattele sen jälkeen. No, nyt kun kysyt, niin joskus niitä on ollut niinku aivan törkeästi, että huonekaan ei ole riittänyt niihin bokseihin. No en mä nyt silleen hukkunut, mutta on niitä aika paljon joskus ollut. Maapallon luonnonvarat eivät enää yksinkertaisesti riitä aina vain kasvavalle kulutukselle ja väestölle. Tasaisempi tulonjako maailman eri maiden kesken kannattaa myös itsekkäistä syistä. Ei voi ajatella, että kehitysmaissa jatketaan aina vaan olemaan köyhiä. Ja siihen meillä on aivan itsekkäät syyt oikeasti. Se ei johdu siitä, että tarvitsee edes olla kauhean hyvä ja jalo ihminen, vaan jos kehitysmaissa nähdään, että koko ajan että täällä on mielettömän paljon parempi hyvinvointi ja elintaso ja näin, niin totta kai pyritään sitä samaa kohti. Ja se tarkoittaa sitä, että luonnonvarojen kasvu ei lopu ikinä, jos kaikki tavoittelee sitä samaa hyvinvointia, mikä meillä on täällä. Elämme siis jatkuvasti yli varojemme. Otamme ekologista velkaa. Tämä velka näkyy ympäristöongelmina, joiden ratkaisemiseksi meidän täytyy pian miettiä monia toimintatapojamme uudelleen. Tämä on hankala yhtälö, että millä tavoin voidaan yhdistää terve talous siihen, että ei tuhota maapalloa ja eletä niin kuin tulevaisuuden kustannuksella. Tämä aineettomuus on varmaan se yksi tie, millä näitä voidaan yhdistää, että kulutuksen luonteen pitää muuttua, mutta varmaan joudutaan jollakin välillä myös kyselemään sitä, että mikä taloudellisen toimeliaisuuden määrä on niin kuin riittävä hyvän elämän kannalta. Että se, että pyritään maksimoimaan kasvu tästä hamaan tappiin saakka, niin se ei varmaan tämän maapallon kannalta ole niin kuin mahdollinen yhtälö. Lisääntyvä vapaa-aika, terveys, perhe, ystävät ja luonto ovat paljon tärkeämpiä asioita kuin liikakulutus ja rojuvuori. Kuten eräs viisas on sanonut, rikkautta ei ole se, mitä omistamme, vaan se, mistä nautimme.